piilotettu sota saatanaa vastaan. Ja väitetään, että maan alla tunnelistossa olisi asunut tämmöinen maan ulkopuolinen rotu nimeltään Zeta. Ja tämä sodankäynti tätä Zeta-rotua vastaan on aloitettu tammikuussa 2016. Ja tämä sota olisi päättynyt syyskuussa 2020. Kaikki Zetan maanalaiset tukikohdat ja tunnelisysteemit on romahdutettu. Ja tämä Zeta-rodun johtaja on teloitettu henkisesti 12.7.2020. Ja tätä Zetan johtajaa on kutsuttu nimellä Saatana. Ja tässä sanottiin tässä jutussa, että tämä on teloitettu tuolla tämä Saatana Alaskan Mount Hayesissä. Allianssi eli Trump, Putin, Xi Jinping ja patriotit ympäri maailman ovat pidättäneet ja teloittaneet ihmiset tai telottavat ihmiset, joita Zeta-rotu kontrolloi. Tähän olisi kuulunut 2 tyyppiä, eli tämmöinen Zeta Tarantulin, joka on tämmöinen hämähäkkimäinen, ja sitten Zeta. Toisen älyllisen sivilisaation geenimuuntelun tulos olisi tämä Zeta-rotu. Ja sitten oli tässä tämä humanoidimaiden tämä Zeta-rotu. Kun ne seisoo suorassa, niin näyttää todella laihoilta, ja sitten niiden pituus olisi 2,13 metriä. Ihon väri olisi peikeä, niillä ei ole ihokarvoja ollenkaan, ja pitkät sormet ja taipuvat peukalot. Ja myös jalossa heillä on pitkät varpaat. Onko tämä se klonkku? No vähän niin kuin näyttää siltä. Ehkä vähän pelottavampi, jos tulisi pimmeällä tiellä vastaan. Joo, mutta ne pystyy noita jalkojakin niinku käyttämään samalla lailla niinku käsiä.